Viikonlopun säätästä tämä on varsin mielenkiintoinen. Suomeen on huomioon mun mennessä tulossa varsin suuri rintama. Nimittäin siis virtaus. Hei, otetaan tämä 16 kesät mieleen. Viikonlopun sääkartta on varsin mielenkiintoinen. Huomenaamuun mennessä Suomeen on tulossa varsin voimakas rintama ja virtaus. Ja virta, sanostaisiko näin? Ei, otetaan. Ja 18 kesän virta. Ajos on 70. Niin. Viikonlopun sääkartta on Mars. Se oli jo 18. No, no niin. Viikonlopun sääkartta on varsin mielenkiintoinen. Suomeen on huomenaamuun mennessä tulossa varsin voimakas virta, nimittäin pakolaisvirta, joka täyttää vapaana olevat keskukset. Sadealueet ovat tällä hetkellä Azerbaidžanin ja Vuoristo-Karabahin seudulla. Ikävä kyllä sade on vain varsin lyijypitoista. Joten jälleen ovat katalysaattorit kovilla. Täältä Pohjanlahden, Korsian, Suomenlahden perukasta on viikonloppua ajatellen nousemassa varsin voimakas kaasurintama. Ja kesämökkeille täytyykin sanoa, että on turha ottaa sinappia mukaan mökille, koska viikonlopun aikana sinappikaasut nousevat tähän eteläisemmän Suomen rannikolle. Ja on kenties syytä vielä tähän loppuun perästä sinappikaasun ensioireet, jotka ovat siis kosahdus ja kuolema. Ja siinä taisi